No niin, tervehdys hyvät golfarit. Harjattula Golf ja erittäin perinteinen turkulainen kuntotalo M&M Kuntotalo ovat solmineet yhteistyösopimuksen. Ja tämän sopimuksen kautta meidän golfyhteisön jäsenillä on erinomainen mahdollisuus myös kuntosaliharjoitteluun. Ja minulla on tänään seurassani täällä kaksi upeaa nuorta naista. Janina Kokkola, hän vastaa klubijohtajana tästä uudesta Koulukadun kuntosalista. Ja sitten Renja Riihinen, myös klubijohtajana tuolla perinteisellä Kalevantien kuntosalilla. Ja oikeastaan voisin esittää tässä Janinalle kysymyksen, että kerro muutamalla sanalla luonnehdit tätä teidän uuden uutukaista pistettä tässä Koulukadulla. Mitä täältä löytyy ja minkä tyyppisiä palveluita ja mitä mahdollisuuksia tämä teidän uusi sali tarjoaa? No ensinnäkin meillä on loistavat liikenneyhteydet, eli on helppo tulla mistä suunnasta tahansa. Hyvät parkkipaikat. Sali on auki 24 tuntia vuorokaudessa, eli oivallinen myös vuorotyöläisille tai sitten juhlapyhinä, että vain kortilla pääsee 24H treenaamaan. Eli silloin kun itselle sopii parhaiten? Silloin kun itselle sopii parhaiten. Ja ryhmäliikuntatunneista meillä löytyy paljon valikoimaa. Kuntosalilla on uudet Teknokymin Artis-sarjan laitteet, joita ei hirveän monesta kuntosalista vielä Suomessa löydy. Okei, mä kuulin taustaa, että saattaa olla jopa niin, että Suomessa vain kaksi paikkaa, missä tällaiset laitteet löytyy. Kyllä. Eli hienoa, että teiltä löytyy sellaiset juuri täältä. Mites Renja, tuossa juteltiin, että tämä Fustra-harjoittelu on tällainen, sanotaanko niin kuin nykypäivää, ja siitä saattaisi löytyä jotain hyvää myös golfiharrastaville. Kyllä vaan, näin on. Eli Fustra on tämmöinen suomalainen liikuntatuote, Suomessa kehitetty. Ja siinä yleisesti se on yksilövalmennusta, eli treenerit treenaa yhtä tai kahta asiakasta kerrallaan. Ja se perusperiaate siinä on, että yritetään löytää se kehon tasapaino, hyvä ryhti. Koska arjessa nykyään saattaa mennä ryhti siihen, että vetäydytään vähän kasaan, tehdään päätettyä tai istutaan näin. Vaan pyritään siihen, että avataan etuosan lihaksia, vahvistetaan selkää, jolloin saadaan se hyvä ryhti. Ja silloin ei tule mitään ongelmia kroppaa. Eli kokonaiskehon hallintaa käytännössä. Kyllä. Ja sitten siitä on kehitetty golfareille Golf Fustra. Eli silloin panostetaan just nimenomaan siihen, mitä se golflajina vaatii. Eli kehohallintaa, keskivartaloa, vatsa, selkä, vahvat. Silloin pystytään paremmin swingaamaan ja pelaamaan. Ja sitten just sitä liikkuvuutta ja yleisesti sitä voimantuottoa niihin lihaksiin, mitä siinä tarvitaan. Eli ihan äärettömän hyvä lisä siihen golfin peluuteen. Ja kuulin, että olit suorittanut myös itse Green Guardia, eli sulla on kohta omakohtaista kokemusta myös. Kyllä, olen vähän päässyt siihen maailmaan kurkistamaan. 2 viikkoa sitten suoritin Green Guardin, niin tiedän vähän, että mitä se vaatii, missä se tuntuu ja miten liikkuvuutta. Siinä pitää olla tosi paljon ja just sitä keskivartalon vahvuutta. Juurikin näin. Kyllä. Eli kerrataan vielä. Harjattula Golf ja M&M Kuntotalo ovat solmineet yhteistyösopimuksen. Ja tämän sopimuksen kautta tulevista liikuntaedusta voit käydä lukemassa tarkemmin Harjattula Golfin kotisivuilta www.harjattulagolf.fi ja M&M Kuntotalojen tarjonnasta heidän kotisivuiltaan www.mmkuntotalo.com.